No terve! Pikkusen on vähemmän kerennyt tässä viime päivinä videota kuvailemaan ja tekemään, mutta touhuilut täällä jatkuu ja siinä meillä mennään nyt uutta sokerisatsia käydään valmistelemaan ja meillä on täällä ihan hyvä satsi lähdössä jo tuonne tarhoille. Eli näissä on sokerilientä ja tuolla on sit noita happoliinoja valmisteltu. Niissä ei ole vielä hapot sisällä, mutta tarkoitus on, että tällä reissulla laitetaan nuo muurahaishapot sinne mehiläispessiin. Eli se on sitä varroapunkin torjuntaa varten. Semmonen operaatio tehdään nyt. Tuo mittakin löytyy ja laitoit sinne kumihanskat tuonne autoon. Pitäis olla kaikki, joo. Molemmat kumihanskat. Kyllä. Jees. Tässä on vähän tätä meidän linkoustillaa valmisteltu viime päivinä, eli kohta aloitellaan hunajan linkouksia ja kurkistetaan vähän alustavasti miltä näyttää. Jees, eli tämän näköistä täällä nyt alkaa olla. Siinä on tosiaan kuorimaa alla, siellä on linkoja. Siinä on nyt tuo ilmastointilaite, saadaan vähän viilennettyä. Täällä tahtoo kuitenkin lämpö nousta ja vähän ilmapoistoa rakennettiin tuohon sitten vaihtoon muutenkin. Kun lattiaa pestään, niin sitten saapi kosteuden täältä lähtemään ja tässä nyt on jo vähän jotain kilikettä tarviketta. Asteita pitää tuoda tietysti lisää tänne ja sit käydään ruohailemaan niitä laatikoita, eli niitä osastoja, missä ne hunajakakut on. Ja siitä sitä aloitellaan nyt tässä ihan lähipäivinä. Täytyy nyt nuo ruokinnat ja hapotukset saada kuitenkin vielä päälle mehiläisille ennen tätä, niin se on tärkeä homma. Siitä. Jees, me lähdetään nyt ihan ensimmäisenä kohti juurikkaa. Sieltä vähän niinku aloitettiin tää hunajan poisto ensimmäisenä ja siellä nyt on annettu ensimmäiset ruokintasatsit ja nyt sitten annetaan lisää ruokaa ja tosiaan ne happoliinat lyödään sinne pessiin. Me taidankin itse asiassa. Pitäisikö perruutetaan tuohon vähän lähemmäs, niin ei tarvi kannella niin paljon. Mennäänkö se puuhuva mihin puuhun? Sieltä pääse sieltä puolelta. Vähän sieltä. Vähän sieltä pääse sieltä. Sinne vaan heinikko. Siinä on hyvä. Siinä on. Saavuttiin juurikkaan. Eiku kampetta nissään. Täällä no, en tiedä. Täytyy miettiä. Kiitos. Mitä tuo sulkuristikon kanssa? Kokeilisiko sitä vai eikö sitä? Me kyllä tiedä, onko sitä nyt semmoista hyötyä. Hyvin se toimi viime vuonna ilman sitäkin. Niin, tämmöistä kysyä, miten sä oot muulla tehnyt. Onko kokemusta? Ne on tehnyt vähän molemmilla tavoilla. Tai en suoraan ole tuolla sulkuristikolla, mutta koroketihäällä on kyllä. Joo. Tehnyt. Avataanko sulle narua vai pääsette sitten? Avataan se portti kokonaan. Helpompihan siitä on kuluttu. Ämpäreitä kanssa rimpuilla. Niin. No niin, lähdetään hommiin, aloitellaan. Kyllähän täällä lennellään. Tuosta voi vähän reppi noita heiniäkin tuosta lentoaukolta, mutta ihan ensimmäisenä meillä alkaa tämä homma nyt sillä, että supistetaan lentoaukkoja. Elikkä tää lentoaukko pitäisi nyt saada suunnilleen 15 neliösenttimetrin kokoiseksi. Niin, se on pikkusen liian iso nyt. Tuo on ehkä semmonen pari senttiä karvan verran reilu tuo korkeuden puolesta. Niin laitetaan siihen semmonen, saatais siihen 7 se. Tuosta jos laitetaan noin päin palaat. Ehkä vielä vähän. Nyt
Nyt se voipi olla. Se on reilusti 5 senttiä nyt siinä. Aika lähellä. Eli kaikkiin tehdään sama homma. Otaks me autosta sitä? Nykyään tuo vähän liian pieneksi. Ai mitä? Näitä? Niin. Joo, otan vaan ja... Siinä on kansa. Eli tää idea nyt, kun tätä supistetaan, on se, kun meillä tulee nyt ne muurahaishappoliinat tuonne pessään, niin kun se happo haihtuu, niin se ei saa liian voimakkaasti haihtua ja päästä tuulettumaan sieltä pesästä pois. Mutta se kerkeää sitten vaikuttaa niihin punkkeihin. Tuommoinen on semmonen niinku sopiva lentoaukko nyt sitten tuohon. Tuo ehkä vähän liian... Tuota pitää minun vielä vähän kyllä pienentää. Tuo jäi pikkusen isoksi. Nythän ne alkaa olla kaikki laitettu, eiks niin? On. Jees. Hyvin muuten näyttää siitepölyä tulevan pessiin vielä. Tommosta ihan keltaista kantaa. Täällä pesässä on ainakin kyllä kuhina. Kato ihan niillä on jaloissa sitä siinä. On. Se on ihan hyvä homma. Joo. Tässä nää pulikat pois. Pulinat ja pulikat nyt poikki. Nyt lähdetään tekemään nuo happoliinat ja sit rytkätään ne tänne pessiin. Tuoks nää sinne? Vai tehdäänkö se täällä? Tehdään ne siellä, joo. Täällä meiltä löytyy nytten happoliinoja. Näitä valmisteltiin tuossa yhtenä päivänä valmiiksi. Eli leikattiin tämmösiä siivousliinoja tänne. 5 rättiä aina per pussi. Se jaksaa immeä sen happomäärän mitä tarvitaan. Nyt sitten kumihanskat kätteen ja ollaan varovaisia. Näin. Sitten se happopullo ja desimitta ja... Onko sulla pihdit kans täällä? Pihdit on siinä joo. Sitä varten? Joo. Eli näissä on sellainen juttu, että ton hapon olisi voinut laittaa näihin pusseihin jo valmiiksi. Mutta kun 2 osastoista tullut vähän enemmän happoa, minä nyt en muistanut tarkasti, kun en löynyt viimeksi kirjoitu, että monta täällä oli 2 osastoilla pesiä ja monta yhdellä, niin laitetaan nyt tässä. Tää ei oo kummonen homma. Niin. Jees. Tarkitaan lasten koko pitää menee. Eli tässä on desimitta ja... Pitäisikö se... Otetaanpas niin, että... Pidätkö meistä pussia auki sen? Joo. Otetaan vaikka tähän, jos loiskahtaa, niin ei haise koko auto sitten hapolle, niin voipi... Näiden päällä tässä esimerkiksi. Olisiko se miten tasaisesti nyt? Noin. Se on se desimitta on siinä. Noin. Ja tää kestää pystystä kauan. Eli tää on 65% muurahaishappoa. Sillä lailla aika tymäkkää, että ei tätä kehtaa iholle ottaa, eikä mielellään ainakaan silmiä. Jos nyt oikein, niin olisi hyvä suojata silmätkin, mutta on meillä vettä tuossa. Jos nyt sattuisi roiskahtamaan, niin voi huuttaa sitten. Tehdään nyt nämä 2 osastoiset. Siihen tulee se 1,5 desilitraa. Joka pussi. Kahteen. Yes. Ja ne lähde Ai niin, ne liinat myttyy sinne. Niin, myttyy. Tuleeko tähän vielä? Ei siihen tule. Se on valmis. Nyt se voit sen pistää sille just noin tasaisesti. Se happo leviää niihin liinoihin. Ja kiinni ja... Kiinni tässä vaiheessa joo. Avataan tuossa pesillä sitten. Nää on kyllä tiiviit. Näissä on tää tupla nauha vielä. Niin. Mistä kuljetetaan? No, ei sitä nyt se vähän pyöritellään, pyöritellään, että se happo leviää.
Tää aika hyvin nyt jaksaa tämä liinamäärä just immettään koko happomäärän, niin se on niinku Ja vie useampi kerralla sitten. tärkeä, ei loisku sitten. Joo, tehdään kaikki nyt ja viedään kaikki kerralla. Me laitan tänne. Otetaan tuohon nuo kaksiosastoiset. Joo. Otetaan punaiset kaksiosastoiseksi, niin en mä edes muistetaan sekin. Hyvä ajatus. Noin pitkälle en osannut ajatella. Noin. Tää on vähän sun siinä. Toisenlaista kiteen kirkasta. Niin. Tuota me tarkoitin, että... Mutta se oikein on sitten, kun vejetään noilla nokkapiheillä sitä, niin... Täältä se oikeenee hyvin. Joo. Kyllä tähän oikeenee. Sitten 1,2 desiä tulloo tähän yksi osastoiseen. Täältäpä se pian vielä tälleen vähän tuen, niin se ei sitten niinkään paljon sinne Niin jo. painu mytty. Noin, työntekijänsä neuvo. Kyllä. No vie joku ajatellen tiellä valmiiksi. Ajatellen vaan. Sitten haistellaan happoa, jos sitä loiskahtaa tuohon pahville niin koko loppumatka. Ei se. Ajelee ikkunat auki sitten. Jes. Siinä mennä. Sitten lähdetään laittelemaan näitä pessiin. Laittaa tähän vierelle vaikka valmiiksi nää. Saadaan sitten sarjatyönä tehdä tätä hommaa. Savuja. Savuja. Kauttahan, onko ne kitaannut tätä vähän kiinni? On ne vaan vähän kittailu sitä siihen. Pikkusen tupsautetaan tuohon rauhoitussavuja noin. Eli nyt kun ensimmäinen ruoka-annos on annettu silloin heti hunajien oton jälkeen, niin nyt niiden pitäisi olla niinku pikkusen rauhoittuneita siitä ressistä ja muusta. Ja nyt sit voidaan käydä antamaan näitä. Tässä nyt semmonen homma, että ohje olisi, että parisenttinen korokekehä pitäisi tuohon väliin laittaa. Että se antaisi sille hapolle vähän haihtumistilaa, mutta me aikaisemmin sitä käytin. Ja ne hirmu huonosti sen jälkeen, sit kun laittoi niin nuo hapot, niin lähtivät ottamaan tuota ruokaa tuolta altaasta. Ja sitten parina viime vuonna en ole enää käyttänyt sitä korokekehää ja ne on paremmin ottanut sitä ruokaa ja happokin on haihtunut ihan hyvin, että en mie ite näe sitä niin pakollisena sitä kehää siinä. Mie otin kyllä noita sulkuristikkoja mukaan, meinasin, että kokeillaanko, mutta sitten mie kävin tuossa matkalla miettimään, että sehän voi vaan ruostua siitä sulkuristikostakin se metalliverkko, tuo happo on sen verran ärmäkkä, niin ei laiteta nytkään. Mennään tällä, mikä on hyväksi todettu. Nyt myös sitten aloitetaan. Ootapaas, tehdään vielä näin, että minä voin tässä nyt jo vetästä tämän. Näkyykö tää kameraan? Näkyy. Nyt me voin tässä vaiheessa vetästä tätä liinaa, eli avataan tää pussi ja vetästään tätä liinaa semmonen muutama sentti tästä ulos. Jotakuinkin noin. Tästä pussista. Ja sitten Marko, ole hyvä ja avaa pesää vielä. Ja mä tulis niinku tähän näin. Nyt mennään vähän nostamalla, laitetaan se takaisin. Voin nyt sen verran vielä näyttää. Eli tää on nyt tässä vähän niinku pesän takaosassa keskellä. Tuohon takaisin. Kohille, joo. Uskomme, että happo sieltä kyllä haihtuu. Laitaanko ruokinta samalla kertaa?
ruokinta laitetaan. Nyt sit lyödään tuota allastäyteen ruokaa. Ja tää on pikkusen huono tämä ruokinta-allas tähän käyttöön. Nyt kun se happo on, niin se olisi parempia nuo altaat, missä olisi täällä edessä se, mistä ne mehiläiset tulee sitä hakemaan sitä ruokaa, koska se jotenkin, se vähän ärsyttää se happo niitä. Niin... Tähän on mennyt tyhjäksi. No, ne on käyttänyt se saannoksi. Joo. Sinne Mahtuu vaan. hyvin. Mahtuu. Helposti. Katos vaan. Nopeasti ne huitasee sen. Kyllä ne huitasee, joo. Sitten vois vähän tästä vielä, me tälleen vähän lirputteleen tätä sokeria tähän, että ne nyt ällyis tulla sitä sieltä hakemaan sitten. Noin. Eli semmonen nyt on niinku käytännössä tuo happoliinan laittaminen. Laitaks toi katto jo samalla paikoilla ja sen voi laittaa? No, älä laita vielä. Laitetaan Katsotaan tuossa lopussa sitten sitä, että onko siellä nyt liikennettä, että lähtevät ottamaan sitä. Niin. Smokkia sinne. Hyvinhän nämä on rauhallisia. Vartapas. Laitetaan tuo tyhjä pönttökin kiinni, ettei ne ole kohta siellä. Haisoo tää virtashappo. Nenä aukee kyllä. Niin. Ole hyvä. Nostetaan yhdessä. Ja ne mehiläiset, niin ne ei tosta ole tiedäkseenkään tosta muraishaposta. Kyllä, ei ne siitä oikein tykkää. Kyllä siellä kierrokset nousuu ja niitä varmaan tullaan noita mehiläisiäkin tuonne lentoaukolle vähän enemmän nyt Joo. ihmettelemään. Nyt se on ainakin alussa se on aika voimakasta. Mutta ei ole niinku vaarallinen niille. No ei se vaarallinen, kun se tehdään oikein, että se ei ole liian vahvaa eikä liian voimakkaasti pääse haihtumaan. Eli tuonkin jos tuon räti heittäisi tommosena. Siellä on portilla ruuhka. Kyllä se tolleen hiljaa kun kuataan, niin menee ihan hyvin. Niin olin sanomassa sitä, että jos liian esimerkiksi tuonkin happoliinan tuonne heittäisi ilman tuota muovipussia, niin sitten se olisi aika jymäkkä. Sitä tulisi kerralla haihtuisi niin rajusti sitä happoa, että sitten se olisi vaarallista. Ei kun ihan yksittäisiä, mitkä ahneuksissa on hukkunut tonne. Niin, no varmaan silloin kun täällä oli sitä lentoliikennettä, niin siinä päässyt tuolta niin, no välistä kanne alle. Pujahtanut. Niin, otettiin hunajaa pois. Noin. Sietyä laita ruoka ja miettiin jo seuraavaa. Joo, noissa ei muissa, että silloin yhdessä oli se ruuhka. Ruokatunti. Nähdään nyt sitä. Potkin vaan sitä. Tässä ei näy ketään. Jos tänne laittaa joku heräte niille. Siitä voi vähän lirputtaa sitä sokeria sinne. Ihan pikkasen ne hoksaa. Ne hoksaamaan. Täällä on vähän tämmöistä luonteikkuutta. No niin, kaikki on nyt ruuat ja hapot annettu. Eli se aika tämmönen helppo ja nopea operaatio. Nyt vaan vielä katsotaan, että olisiko täällä. Kyllä täällä on jo yksittäisiä, niin eiköhän nuo alat tuon ruuan täältä sitten löytämään. Tää oli se suursyömäri.
Tässä on aika hiljasta. Sieltä pelastetaan mehiläinen. Toinenkin. Noin. Mä oon joskus tehnyt näihin, mitkä ei meinaa lähteä ottamaan, niin silleenkin, että on jonkun tommosen oksanpätkän tikun tuolta ottanut, sitä vähän pyöritellyt tuossa sokeriliemessä ja laittanut sen tuonne, että ne lähtee sitten sokerin mukana kiipeämään ylös. Tähän voisi ehkä varmuuden vuoksi vaikka laittaakin, joo, jos jonkun tikun jostain löytää. Kiipeileekö me ottamaan sille? Tätä tosiaan niin uitetaan, että se tarttuu tuohon. Sitten laitetaan tää silleen, että ne tuolta tulloo tuota pitkin. Vielä vähän tänne. Nää. Nonni. Josko hyö ällöis. Houkutin. Niin. No siinä. Nopea reissu. Sitten oikeastaan ensi kerralla niin se on vielä nopeampi, tullaan vaan laittamaan niin, lisää ruokaa. Niin. Eli ei tarvi avata tuota pessääkään muuta kuin katto pois ja lörräätte sankollinen eväästä sinne. Näin se menee. Portti kiinni ja Olli päälle. Portti kiinni, Olli päälle ja lähdetään seuraavalle tarhalle. Me vähän huutasen näitä sokerimähmiä tästä hanskasta. Sopivasti on kastetta heinikossa. No, korkki on kiinni. On. Alahan laittaa korkkia kiinni, loma tässä. Se on tässä nyt vielä on pidettävä korkki kiinni, kun hunajatkin on linkoamatta. On se semmoista. Kohta nyt on kamera kiinni. Ei oo kamera kiinni, mutta jos sulla on mitään semmosia hyviä sutkautuksia, niin anna tulla vaan kaikelle kansalle. Olkoon nyt toiseen kertaan. Marko vähän ujostellaan. Itsekontrolli toimii vielä. Se on hyvä. Jos siellä pakkaat ne sankot, niin mie laitan portinkin. Siellä on Olli. Virta tulloo. No. Nyt lähti Olli napsuttamaan. Hyvä. Ensi kerralla pitääkin ottaa trimmeri mukaan ja vielä ajella näitä ruohoja. On se vaan vähän kasvanut tässä. Mut siellä ne nyt pikkasen niitä tuonne pesien lentoaukoille nyt tulloo ihmettelemään enemmän, kuin se happo siinä vähän on. Mutta on se happo sen verran voimakasta, että tuossakin, jos on ihan lähellä tuota lentoaukkoa heinää, se tahtoo, että se kuivuu se heinäkin siitä sitten. Ne kun tuulettaa sieltä sitä happoja. Niin. Tuo ehkä vähän tosiaan tuo korokekehä voisi olla hyvä. Me jo otin näitä mukaan, mutta sitten me ajattelin, että vitsi, jos se ruostuttaa turhaan tätä verkkoa. Ja sitten toinen juttu, että sit kun näitä otat pois milloin, niin niissä on mehiläisiä ja niitä pitää ravistella turhaan ja muuta. Ja sitten ne varmemmin ottaa tuon ruuan. Kyllähän se happo haehtuu sinne pessään siellähän se leviää, kun tuuletus on pielä. Joka tapauksessa se on niin kuin ainut, että siinä sen verran tilaa, että se ei ihan ota tuohon halteksiin kiinni tuo happoliina märkä. Että se ei ime siihen halteksiin sitä happoa, mutta sen verran meillä siinä tilaa kuitenkin on. Siinä nyt vielä toiselle tarhalle meillä riittää ruuat, niin ajellaan suoraan sitten sinne ja näin. Mutta me nyt ajattelin, että kun tässä on näitä mehiläistarhauksen työvaiheita esitelty, ja tää on nyt yksi niin kuin aika tärkeä osa sitä. Eli tuo varroapunkki on kyllä semmonen, joka sitten tuon mehiläispesän pystyy tuhoamaan aika tehokkaastikin, jos se pääsee leviämään, niin nämä torjunnat tehtävä ajallaan. Ja seuraava varroan torjunta on sitten oksalihappotiputuksella silloin marras-joulukuussa. Mutta tämmönen työvaihe tähän väliin. Me jatketaan kierrosta.
kiitoksia taas videon katselusta. Pistäkäähän peukku, jos tykkäsitte. Jos kysymyksiä ja ajatuksia heräsi, niin ei kun sinne kommentteihin. Niin, ja kanavaakin saa laittaa tilaukseen. Palataan seuraavalla videolla. Ei kun morjes.